kuski on vaihtunut. Mikäs tunnelmat takapenkillä? Odottava. Nälkäinen. Piknik. Juha odottaa ajovuoroa. Kippis ja kolaus. Mitä sä juot? Kippis. Energiajuomaa vai? Energiaa. Joo. Missä kohtaa me ollaan? Hyvä kysymys. No Pirkanhovi just ohitettiin, käytiin siellä pyörähtää. Eikä tässä monta kysymystä. Melkein puolivälissä. Nää kovat mä koko ajan, kun mä oon ottamassa haukua. Onks hyvää? Häh? Ja paljon rimpuilla. Ei. Tää tehnyt jumia sinne. Sun kiinni penkissä. Selkä suorana loppureissuun. No niin. Lepäiläs ollaan. Joo. Tää saakka. En mä tiedä, kun painaa kaasua, niin auto menee eteenpäin. Niin. Sanoin meillä liikenteessä. 2.20 nyt. Niin. Kerro ihmeessä kelloa sinne. Kello on 18.16. Ja alle puolet ajettu. Nukahdettu tuossa jossain vaiheessa vittu. Menee niin nopeet, että saattaa joku homma. Koko ajan sä oot puhunut ainakin. Mitä että? Sano uudestaan. Mikä venestä vähän liian nopeasti. Mikä nukahdiksa vai? No, et sä ainakaan mun mielestä. Eikö se ollut? Ei kun niin, se olikin 4 eikö 2 kun me lähdettiin. Alright, tämmöset.